Itsevarmuus, eli itsetunto. Wikipedian mukaan se tarkoittaa tietoisuutta omasta arvostaan. Itsevarmuus ei liity siihen, kuinka menestynyt on, vaan siinä on kysymys oman itsensä hyväksymisestä ja mahdollisuuksiinsa uskomisesta. Kun muita tietolähteitä tutkii, silmille nousee kuva itsevarmasta ihmisestä. Itsevarma ihminen on siis henkilö, joka on sinut itsensä kanssa. Hän tietää, missä on hyvä ja missä huono. Hän ei ajattele olevansa ylitsepääsemättä parempi kuin muut, vaan ihailee muita ja tiedostaa omat heikkoutensa. Olen Ella Rautiainen. Minun on aina sanottu olevan itsevarma. Ulkoinen vaikutelma siitä tulee varmasti siksi, että olen kovaääninen, puhelias, ulospäin suuntautunut ja rakastan esiintymistä. Itsevarman minusta tekee se, että pystyn sanomaan olevani joissain jutuissa hyvä ja joissain taas surkea. Aikaisemmin luettelemani asiat, kuten puheliaisuus, saattavat olla luonteenpiirteitä jo automaattisesti syntymästä lähtien, mutta itsevarmaksi pitää oppia. Siksi haluankin jakaa vinkkini siihen, miten kenestä tahansa voi tulla itsevarma. 1. Kehu ja kunnioita itseäsi. Niin tyhmältä kuin se voi tuntuakin, itseään on hyvä kehua ja palkita. Kehut itseäsi sitten päänsisäisesti tai ääneen, kaikista kehuista on hyötyä. Saatko tänään juostua 1 kilometrin sijaan 1,5? Neuloitko ensimmäisen villasukkasi? Etkö polttanutkaan aamupuuroa pohjaan? Tiedosta kaikki pienimmätkin saavutukset ja anna itsellesi henkinen taputus olalle. Niin sitä pitää. Äläkä hauku itseäsi lyttyyn, jos epäonnistut. Aina ei onnistu, se on mahdotonta. Vastoinkäymisiä tulee vaikka kuinka hyvä olisit. 2. Kehu ja kunnioita muita. Ero itsevarmin ja ylimielisen välillä voi joskus olla hiuksen hieno, mutta suurin ero näiden kahden välillä on muiden kunnioittaminen. Älä koskaan aseta itseäsi ylivertaisen asemaan, vaan arvosta muiden tekemää työtä yhtä paljon kuin omaasi. Älä hauku tai vain arvostele, vaan anna parannusvinkkejä. Kehu muiden onnistumisia. Jos kehut ja neuvot muita, saat mitä todennäköisimmin kehuja ja neuvoja takaisin. 3. Tunne rajasi ja etene askel kerrallaan. Toinen asia ylimielisyyden ja itsevarmuuden välillä on omien heikkouksiensa tunnistaminen. Muista, että itsensä tunteminen ja itsevarmuus kulkevat aina käsi kädessä. Kukaan ei voi olla hyvä kaikessa ja on turha väittää asian olevan toisin. Jos et osaa jotain, älä väitä osaavasi. Myönnä virheesi ja heikkoutesi. Jos tiedostaa olevansa huono, on helpompi harjoitella ja parantaa osaamistaan. Osaamista ei kuitenkaan paranna se, että ryntää suoraan tekemään jotain haastavaa yrittämättä aluksi helpompia asioita. Siitä ei ole mitään hyötyä, jos esiintymiskammoisena aloitat esiintymisen suurella lavalla. Joskus pienikin lava saattaa olla liikaa. Siksi on aloitettava aivan ruohonjuuritasolta. Lopulta yksin harjoitteleminen vaihtuu pienen yleisön edessä pidettävään puheeseen, ja sitten ollaankin jo 100-päisen yleisön edessä. 4. Pyydä apua. Itsevarmanakaan kaikkea ei pysty hallitsemaan ja joskus seinät kaatuu päälle. Silloin on tärkeää, että on joku, johon nojata. Kaikkea ei tarvitse eikä pystykään kantamaan yksin. Siksi on tärkeää osata pyytää apua. Oli kyseessä ylitsepääsemätön matematiikan tehtävä tai valtavan ahdistava julkinen tapaaminen, aina täytyy olla joku, joka voi auttaa ja tukea. Siksi on ystäviä, perheenjäseniä ja ammattiauttajia. Tärkeintä on uskaltaa avata suunsa ja huutaa hätähuuto. Apua pyytävät saavat sitä aina. 5. Tee ja riko rajojasi. Tekemällä oppii. Vanha sanonta, mutta enemmän oikeassa se ei voisi olla. On pakko tehdä, jos haluaa olla hyvä ja myös uskoa siihen, että on hyvä. Oli kyseessä joogaaminen, maalaaminen, kirjoittaminen, piirtäminen, ruoanlaitto, kunnonkohotus, puutarhan hoito tai kynsien lakkaaminen, onnistua voi vain tekemällä. Vaikka 10 tai 100 ensimmäistä kertaa epäonnistuisi, voi aina se 11 kerta onnistuakin paremmin kuin koskaan osasit toivoa. Ja sitten, kun on hyvä jossain, on aika tulla vielä paremmaksi. Jos haluaa olla parempi, on pakko astua mukavuusalueen ulkopuolelle ja taas, jälleen kerran, yrittämällä yrittää, kunnes jälleen onnistuu. Totuus on, että elämältä saa joskus turpiinsa, mutta tärkeintä on tietää, että pystyy nousemaan kanveesista kerta toisensa jälkeen. Kun turpiinsa on saanut tarpeeksi monta kertaa, osaa iskuja ja torjua. Sitten, kun on tarpeeksi tapellut, pystyy iskemään kunnolla takaisin.